No me ollaan Mäkiluoman Jouni ja Eija ja me ollaan maidon tuottajia täällä Kauhavan Kuoppalan kylästä. Me ollaan sukupolvenvaihdoksen tehnyt vuonna 1991, että 28 vuotta. Tämä on, me ollaan niin kuin neljänsiä viljelijöitä. No tänä vuonna meillä oli vaihdettiin lypsyjärjestelmää, että meillä oli ensin lypsyasema ja siihen hankittiin lypsyrobotti siihen tilalle. Nyt on automaattinen lypsy ja sitten siihen vähän varavoimaa ja sun muuta sellaista. Kyllä se siinä oli radikaali muutos, että nyt kun lehmät kulkoo siellä vapaasti, niin se antaa meillekin vapautta. Me olemme ollut lentopallopeliä Kokkolassa katsomassa ja se alkoi kello 17. Aivan keskellä sitä vanhaa naskaresaikaa. No kyllä, se oman se tekeminen ja sen työn jäljen näkeminen ja siinä tekee koko ajan itselle ja tulevalle polvelle. Että se siinä on se, joka kiahtoo, että kun onnistuu, niin onnistuu ja sitten pitää korjata, kun ei onnistu. Minä olen ollut 50 vuotta jäsenenä. Olen kylänsä kerännyt rahaa, kun olen syntynyt ja silloinen pankkivirkailija on polkupyörällä tuonut sen pankkikirjan sitten kuulemma tänne kotiin. Että, niin se on käynnistynyt, mutta niin. Mutta sitten tätä päivää, niin se on paikallinen, siellä on aina ollut helppo käyrä ja tutut ihmiset, paikallinen pankki. Ja me olemme aina yleensä käyneet etukäteen suunnittelemassa, mitä me meinaamme. Ja jos on ollut jotain myynnissä, jotain maata tai jotain, niin siitä on kyllä aina keskusteltu etukäteen. No kyllä sitä voi suositella ja ollaan suositeltukin, että siellä on hyvä asioita.